esteibiiseen nakapuolelta sellaisia, jotka on niin kuin, vaan tarvitaan nostaa yleisöä. Ja eipä sen selvää, mitä on esitellä. 21-vuotias Iltalehden iltajuttu on hyvä näköinen ja uusi tulos tanssia. Ja vaan nopeasti tässä vaatteet, jos ehdin. Tässä on kova nopeasti tää tyllipyhä ottaa näkee kauan aikaa. Joka bileitä tässä niinku, täällä on menee paremmaksi koko tää show, uskon mulla.